kentän puolen kehityksestä, niin ylipäätään suomalaiset golfkentät niin rakennettiin aika lailla tietyssä murrosvaiheessa silloin 80-90-luvulla ja niistä sitten tietysti aika moni oli aika vanha ja sitä varten tässä nyt on kenttäremontteja sekä täällä että naapurikentilläkin on tulossa kaikenlaista. Niin ollaan lähdetty nyt parantamaan täällä tiettyjä, niin kuin yritetään löytää aina ne heikoimmat kentän osa-alueet ja tässä kohtaa sekä pelillisesti että kasvin kannalta. Joo. Ja sitten ollaan niitä nyt fiksailtu sitten muutamien vuosien aikana. Puhutaan ehkä enemmänkin tuotteen kehittämisestä siinä kohtaa. Ollaan mun mielestä onnistuttu siinä aika hyvin. Nyt valmistui vanhan peuran 16 lyöntipoikka, joka saman tien aika lailla hyvä väylä noin niin kuin muutenkin, niin sitten se lyöntipaikka on tällä hetkellä semmoinen huomion keskipiste siinä. Se on ihan älyttömän siisti kyllä. Kaikista huolimatta niin siinä onnistuttiin ainakin jollain osin, mutta se on ihan hyvän näköinen. Mä itsekin on siihen ihan tyytyväinen, vaikka harvoin mihinkään on tyytyväinen. Mutta sitten tietysti ollaan tässä nyt pikkupeuralla ja Trackman Range on tuossa takana, niin sekin oli montaa Trackman Rangea ei Suomesta taida löytyy, niin oltaisiko me nyt oltu 3. Tuohon kun vilkaisee, niin näyttäisi olevan joka ikinen lyöntipaikka täynnä. Mutta kenttiä tuolla, vaikka nyt on ollut, kiitos Jolle, tästä vähän kalasteltiin tätä niin ihan hyvässä kunnossa, mutta on niissä aina kehitettävää.